Haluatteko nähdä, miltä näyttää 200 euron herkkuostokset Tokmannilta? Käydään tsekkaa. Tosta vähän. Juusto, snackseja ja pari tommosta. Ja tästä vielä kolmannet popparit. Otetaan jokaista makua yksi. Kattokaa mitä täällä on. Legendary Bacon Snacks. Ai, nyt hitattiin jackpot. Kattokaa mitä täältä löytyy. Rice Bars lapsuudesta tuttu, näiden kanssa ei voi mennä mönkään. Ja mitä täällä on vielä? American Style Cookies! Näitä on ihan jumalattomasti. I love these American Style Cookies! Ja eipäs mennäkään vielä kassalle. Jatketaan tänne. Meillä on niin iso budjetti tällä kertaa, että otetaan vielä yhdet popparit kertakiellon päälle niin sanotusti. Jaha, mitäs herkkua seuraavaksi? Oisko lisää sipsukkaa täältä? Otetaan paria makua. Nyt on kyllä niin paljon tämmöistä kaikkea suolasta snacksia ja herkkuja, että kyllä tää jotain suun kostutetta kaipaisi. Katsotaan minkämoisia limukoita täältä löytyisi. Kyllä me taidetaan lähteä tällä Pepsi Lime linjalla tällä kertaa. Onko sä muuten Team Pepsi vai Team Kokis? Huikkaa kommenteissa. Kattokaa minkälainen herkkukärme sitten loppujen lopuksi saatiin. Ja tiedättekö muuten mitä? Kaikki tää oli vaan 20.